tota, se on Drifting SM-finaali, Botniari. Auto on katsastettu, ohjaajakokous on pietty ja seuraavana alkaa sitten niin tää ihan kilpailu. Nythän meillä ei ole enää mitään chanssia sinne Suomen mestaruuteen, eli me lähdetään nyt kympisäkistä vastaan ajaa haltiinko me nyt 7-8, ja mitähän me oltiin kanssa sarjassa. Ja koitetaan pitää hauskaa ja kyllähän se kelepas toinenkin podiumi tälle kauelle, niin sinne tähätään. Mutta nyt mä menen jonottaa, koska me ei ole ollenkaan saatu reeniä, niin koitetaan nyt tänään saada aamulla reeniä, niin mennään heti ekaaksi sinne. Manu, missä me... Tämä on kyllä pitävä tämä rata, voi kauhia paikka. No mutta tuota, kokeillaan nyt vähän nostaa rengaspaineita. Tuo välitys on vähän semmonen säkintaalle, että pitäisikö muuttaa sitä johonkin suuntaan. Se ei nyt aivan vastaa, että kun se ei jaksa nelosilla sutata ja kolmonen on liian lyhyt. Vähän ongelmallinen. Ensimmäiset treenit ajettu, ei ainuttakaan puhasta vetuun. Mutta nyt tuo välitys voisi olla ihan ok, mutta nyt oli sitten ehkä napsu. Eikö joku soittaa palulle? No, en mä tiedä oikein, että oliko liian vähän pituun. Ei, kyllä se oli varmaan ihan hyvä. Mutta varmaan sitä kaaviossa joudutaan vähän nostaa pitua, mutta vaan lajitteluihin tuo voisi olla aika hyvä. Mutta menin turhan noston tekemään siinä yhdessä kohtaa. Ei olisi tarvinnut nostaa, mutta kun mä sain kaksi vetua ajettua vaan eilen. Yhtään chasea ei saatu sillä, että olisi ollut niinku hyvä veto, että se meinaa olla vähän liikaa pitua tai sitten on vähän liian vähän, että se on vähän haastava. Vieläkään ei oikein niinku täysin vaihteet sovi oikein. Saapa nähdä. Pitää vähän kahtoa sitten kaavion mukaan, että kuka tulee vastaan, että minkälaisilla sääjöillä lähdetään ajaa, mutta ei ole semmoista hyvää säätöä vielä löydy. Sitten 89.
89. En tiedä mikä on tällä hetkellä lajitteluissa, mutta varmaan jotakin. Neljäs ehkä. Tässä kahtua näin puhelimesta, kun live on, niin kahtua heti omaa vetoa sen jälkeen. Saapa nähdä, että miten se meni. Mä ajattelin, että tuosta olisi tullut periaatteessa ehkä jopa paremman pisteen. Mulla yksi boksi jäi tuosta toista veosta pääsemättä ainakin. Mutta tuota, niin se oli kahden pisteen boksi, niin sitten mä ajattelin, että muuten meni kyllä hyvin ja olisi ollut, mutta ei aivan riittänyt. Mutta pääsi ainakin kaavio. Lähellä tuossa. Viidentenä numero 46.89 Mika Keskikorpi. Hyvä Mika! Neljäntenä. Eli tosissaan tässä käytiin ehkä vähän eilin aggressiivista vetoa ja verrattiin sitten toisen kuljettajan virheiden määrää. Ja kyllä tässä virheiden määrän perusteella laitetaan sitten ääni 2 ja 1 olisi halunnut one more time, mutta tästä parissa jatkoa on Kristin Aalto. Joo. Oi voi. Surkea paikka. Oi surkeuksien surkeus. Driftin kausi 2021 oli... Sillä lailla, että jos se pitää lyhyesti sanoa, että minkälainen se oli, niin se oli... Se oli paska. Tuota, ei mitään siis. Mä tiesin jo tuolla, että se menee näin. Mä ajoin samalla lailla kuin ajoin aikaisemmin, mutta en ollut lämmittänyt tarpeeksi renkaita, niin liidissä meni vähän ylikulumaan. Mä jäin bokseilta pois siinä. Sitten loppupätkä meni tosi hyvin, ei mitään ongelmaa, kaikki ok. Sitten seurasin Chrisseä, niin sillä se ajoi normi katurenkaalla, niin mä en voinut laittaa nelosta, mutta ajoin kolmosella. Niin mä yritin ajaa jarrua vasten ja kaasu ja jarru pohoisana, se meni vaan rajoitinta vasten ja aivan hirviä hapuilua, ei sit tullut mitään. Sitten kun mä yritin ajaa, niin se vaan pätki tämä auto taas. Niin mä päässyt siihen. Normaalisti jos olisi, niin voisin laittaa nelosvaihteen silmään ja ajaa jarrua vasteen. Niin. Siinä ei olisi ollut mitään, mutta se on semmoista. Eipä tässä onneksi mistään mitalleista ajettukaan, niin ei maha mitään. Ajetaan ensi vuonna. Ensi vuonna sitten jotakin ja toivotaan, että sitten pärjätään paremmin. Tää on hyvä tämmönen oikein kunnon pohojan noteeraus tähän kautta. Mutta ei se mitään, mä tiedän, että mulla onnistuu se ajaminenkin, sitten se on niin kaikki ok, mutta sitten jos ei, niin sitten se on vähän tämmöistä. Mut se on semmoista. Nyt ruvetaan pakkaa ja lähdetään kotia päin ja ruvetaan kotona sitten suunnittelemaan uusia auton muutoksia ja ynnä muuta. Ja tehdään sitten tallista videoa ja ihmetellään siellä lisse. Ajetaan ensi kesänä sitten enemmän. Nyt on tämän kauan ajot tässä. Hei hei.